Tässä! Tarvitse sinun toimittavan tämä Stolakselle! Hän on häiriintynyt minun viikkoja siitä! Jaa, mikset sinä mene, herra? Koska olen todella kiireinen, enkä voi antaa Stolaksen... hajottaa minua. Kyllä, siksi lähetän sen sijaan parhaan työntekijäni. Hyvä on, hoidan sen! Sillä lailla, poika! Siinä on kuukauden työntekijäni. Myöhemmin sinä päivänä. Eikös se ole enkelisireeni? He eivät ole erääntyneet viikkoon! Sen on oltava testi seuraavalle tuholle. Enpä usko! Punainen hälytys! Tuomispäivä siirtyy ylöspäin! Suojelu mahdollisimman nopeasti! Tämä ei ole harjoitus! Mukava varoittaa meitä heistä etukäteen! Ainakin ne olemme turvassa täällä niin kauan kuin kukaan muu meistä ei pääse ulos! Odota! Emme ole kaikki täällä! Missä Voxi on? Hän meni ulos toimitusta varten. Joten hän ei ole turvassa? Meidän on mentävä hakemaan hänet! Se on liian vaarallista, Mili. Olen varma, että Stolas pitää hänet paikassa tietää, se tapahtui. Kuulta, kiitos saatana tähän, että olet kunnossa. Missä olet? Mili, minä en usko, että voin tulla kotiin. Mitä? Mitä sinä sanot, Maxi? Mili, kulta, kuuntele. Olen todella pahoillani. Minä, että rakastan sinua niin paljon ja sinä olet aina ollut minun kuningattareni. Rakastan sinua, Mili. Miksi? Minä. Moksi kuoli minun takiani.